miten voi samaan aikaan olla niin suorastaan niin kuin ihostaan irti repeävän rankkaa ja intensiivistä. Ja samaan aikaan valtava huojennus, valtava helpotus, koska se niin kuin totuus, vähän niin kuin oksennus ryöpsähtää ja siellä on ollut jotain, mikä on niin kuin vatsassa kiertänyt ja oksentaa. Ja sitten se niin kuin helpotuksen ollut, että jotain on saanut pois itsestänsä. Se on varmaan semmoinen nyt jotenkin käytännönläheisen esimerkki, mistä monella on tavalla tai toisella kokemusta tai niin kuin paise puhkastaa, niin se on niin kuin ihan hirveä tämä sattuu. Mutta sitten se helpotus, kun se paine helpottaa, niin samalla se niin kuin omassa sisimmässä, just niin kuin sä sanoit, että siellä niin kuin uskomattoman syvätasolla joku paise puhkeaa. Joku pääsee liikahtamaan. Ja sitten on jäljellä enää semmoinen totuudellinen helpottunut, että näin tämä minussa on. Ihmisiä, siis eläimiä.